housun peruskaavan piirustusohjelma. Tämä on siis tämmöinen ikään kuin työnkulku video, joka on tarkoitettu täydentämään mun tekemääni kirjoitettua ohjetta. Ja normaalistihan käytän kynänä ohutta täytelyijykynää, josta mä saan oikein hyvät kapeat viivat, tai jopa tavallista lyijykynää, mutta nyt tässä, jotta näkyvyys olisi mahdollisimman hyvä, niin mä käytän sitten taas paksua tussia. Ja oikeassa kaavoitustyössä niin ei koskaan käytetä paksua tussia eikä edes kuulakärkikynää, vaan tosiaan lyijykynää. Ja ensin tähän keskelle paperia piirrän suoran linjan. Tässä on parempi vielä, jos on vielä pidempi viivaan. Tämä on vähän lyhyt, tämä on metrin pituinen. Laitan tuonne lahkeen puolelle nollapisteen ja sitten jatkan tätä sen verran, että mä saan piirrettyä tästä tämän sivun pituuden. Eli prässilinja, tämä on prässilinjaviiva, peruslinja, prässilinjaviiva ja tämä on myös sivun pituinen. Eli noissa mitoissahan meillä oli sivun pituus ilmoitettu, että se on 107. Noin. Ja merkkaankin sen tonne. Ja nyt kun mulla on tämä viivain tässä, niin mun kannattaa saman tien merkitä sitten haarapituus. Ja se oli täältä lahkeen suusta mitattuna 83. Ja se löytyy myös sitten sieltä housun perusmitoista. Sen sijaan polven korkeus on laskettu 49,8, mutta sekin mitataan tuolta lahkeen suusta. Laitan siihenkin merkin. Ja nyt voin sitten jättää tämän pitkän viivottimen tästä pois ja jatkaa sitten tällä räätälin kolmiolla, joka on erittäin hyvä tähän toimintaan. Ja täältä haaralinjalta ylöspäin mittaan sitten lantion korkeuden 8 senttiä. Ja tässä voin tietysti tarkistaa, että tähän pitäisi tulla 23 senttiä istumakorkeudeksi. Istumakorkeus tavallisella miehellä se, jos ei ole tehty hyvin erikoisia housuja, niin se nykyään pyörii jossain 22-24 paikkeilla. Ja nyt kaikista näistä linjoista niin tulee kohtisuorat viivat. Ja tänne ylös tulee vyötärön apuviiva. Ja nyt mä saman tien tämän laitan oikein pituiseksi. Eli tämän pitäisi olla 10% vyötärön ympäryksestä. Vyötärön ympärys 84, niin se 10% on 8,4. Tonne päin. Ja sitten tähän toiseen suuntaan. En vielä tiedä sitä pituutta, joten teen riittävän pitkän siitä, mutta nehän leikkautuu sitten pois, kun sitä kaavaa käsitellään. Tässä lantiolla sama juttu, että se menee tonne riittävän pitkälle, mutta tällä puolella sitten tämä sama 10% vyötärön ympäryksestä, mutta siihen lisätään 1,5. 8,4 ja siihen 1,5 lisää, niin siitä tulee 9,9. Noin. Ja sitten haaralinjalla tässä ei ole pituuksia vielä määritelty, mutta tämä tulee selkeästi täältä ylitse tähän verrattuna. Ja sivulle päin. Polven ympäryksen pitäisi olla 48, tai tässä mun mallissani se on 48. Sekin löytyy tuolla perusmitoista. Ja 1/4 siitä tulee tähän. Eli 12 senttiä, mutta tässä vaiheessa mä vähennän siitä vielä 0,5 senttiä, eli sitten tulee 11,5. Ja mä valmiiksi piirrän sen vähän pidemmäksi. Mä tarvitsen sitä lisäpituutta myöhemmin. Ja
tässä sitten sama tänne se 11,5. Noin. Lahkeen suussa halutaan, että sitten tulee 42 ja neljäsosa 42 on 10,5. Siitäkin otetaan puoli senttiä pois, jolloin sitten tähän tulee 10 senttiä. Ja tämä puolen sentin poisto ylhäältä tai polvelta ja täältä alisuusta, niin sen seurauksena tästä etukappaleesta tulee vähän kapeampi, takakappaleesta tulee sitten myöhemmin vähän leveämpi ja se näyttää tasapainoiselta. 10, 10, 11,5, 11,5. Ja täällä lahkeen suussa, mä voin yhdistää nyt suoraan tästä tämän lahkeen, mutta mä mielellään teen tähän alkuun tämmöisen pienen kavennuksen, tai kavennuksen, vaan suoran osan, jolloin sitten lahkeen suun rakentaminen on helpompaa, ja sen lisäksi se ehkä laskeutuu hieman kauniimmin tuohon jalan kengän päälle. Kenkähän taas lähtee levenemään siinä, että jos se on hyvin voimakkaasti kapeneva ja sitten kenkä levenee, siitä siihen tulee helposti ylimääräistä ryppysyyttä siihen lahkeeseen. Ja nyt sitten tämä 6 sentin pätkä polvi, niin mä yhdistän ne täältä. Täällä mulla olisi 8,4 ja 9,9. Mä yhdistän ne keskietulinjaksi. Ja tämä olisi voinut piirtää se valmiiksi vähän pidemmäksi, koska kyllä ne sieltä sitten leikkautuu pois, koska tähän mitoitetaan vielä sitten tästä eteenpäin etukoukun leveys, joka on 6 senttiä. Ja nyt sitten, kun mä yhdistän täältä tämän polvelle, tämä on apuviiva, se vähän kaareutuu myöhemmin, nyt se on tuossa suora. Tulee risteys tähän haaralinjalle ja tämän uuden viivan lahkeen sisäreunan kanssa, niin siitä apuviiva tuonne risteykseen. Ja eihän sen tarvitse olla edes loppuun saakka, koska se mitä me tarvitsemme, niin on tämä pätkä täällä. Nyt tähän saakka kaikki viivat on ollut suoria. Ensin vaakasuoria, pystysuoria, jolloin jaettiin ihminen lahkeen suu, polvi, haara, lantio, vyötärö. Ja nyt sitten lähdetty leventämään lahjetta molempiin suuntiin ja täältä keskietuun ja tuonne lähdetään kohta sivusaumaan. Nyt me piirretään ensimmäisen kaarevan viivan. Niin etukoukku. Tällä tavalla. Ei pidä tehdä siitä liian syvää, vaan se on tollainen suunnilleen. Ja toinen kaari, mikä tänne voidaan laittaa, niin on sitten taas polvelta haarakoukkuun saakka tuleva. Ja tarvittaessa voi jopa piirtää sinne vähän matkaa suoraa viivaa ja sitten niin katsoa, että missä kohtaa se kauniisti pyöristyisi. Eli tällä pyritään siihen, että tähän polvelle ei tule mitään mutkaa. Ja tässäkin on mitat on aika pienet, niin tämä kaari on aika loiva. Mutta jos ei siihen laita kaarta, niin tuohon tulee mutka ja se saattaa vetää siinä vaatteessa vähän. Sitten mennään tähän keskietuun ja mitataan lantioleveys. Koko lantioa meillä oli metri, niin tähän tulee neljännes siinä. 2 etukappaletta, 2 takakappaletta. Eli 25 senttiä tänne näin. Toki sitten pikkusen pitää lisätä väljyyttä, mutta me lisätään se kaikki taakse, koska tämä etukappaleita tuli jo vähän kapeammaksi tässä. Niin tässäkin kohtaa.
Tässä sitten kohti suoraan vyötärölle ja semmoinen perusmuotoilu siellä on 1 sentti. Ja tämän jälkeen sitten voin vielä yhdistää suoralla apuviivalla polvelle. Nyt siellä on niin kuin tavallaan ehjä sivu, mutta tässä on kulma ja tuossa on kulma. Ja mä ajattelen tähän puoliväliin itselleni ikään kuin pisteen ja muotoilen tätä vähän tällä tavalla, että se kaartuu tässä vähän tänne sisäpuolelle ja täällähän se kaartuu tuohon 1 sentin pisteeseen. Ja sitten tästä vielä, niin noin. Nyt on keskietu, sisäsauma täällä koko matkan, lahkeen suu, ulkosauma, lantiovyötärö täällä. Mutta sitten niin, vyötäröä me vähän vielä muotoillaan. Lasketaan täältä keskiedusta 3-4 milliä alaspäin. Eli ei todellakaan kovin paljon. Tavallaan kohti suoraan lähdetään tuosta. Ja sitten taas tällä on väliä, onko se näin päin tai näin päin. Niin nyt tällä kertaa tässä se on mulla näin päin. Ja nyt mulla on siinä etukappale valmiina. Ja nyt mä lähden piirtämään siihen sitten takakappaletta päälle. Takakappale piirretään tosiaan tämän etukappaleen päälle ja kopioidaan siitä sitten myöhemmin. On mahdollista kopioida tästä etukappaleen ja siihen kopioon tehdä se takakappale päälle, mutta kumpi nyt on parempi. Tässäkin aloitan helposta, eli täällä lahkeessa niin sieltä 0,5 senttiä kavennettiin edestä, niin tästä levennetään sentti. Niin silloin sitten mitta pysyy siinä, mikä oli meillä se tavoite. Ja muistetaan toki, että täällä oli täällä alussa tuo, ja tämä geokolmiohan tai joku vastaava on hyvä, koska tässä on siis linjat 0,5 sentin välein, niin on helppo tehdä noita levityksiä. Ja nytkin mä otan täältä, niin asetan tuosta sentin tonne, ja tuolla mulla on se sentti jo tämän äskeisen mittauksen ansiosta, niin mä saan suoraan pyyhkästyä nämä. Noin. Sitten mä siirrän tätä prässilinjaa, eli tätä keskilinjaa tässä sentin verran sivulle. Sitten mulla on takalantion leveys 27 senttiä ja takahaarakoukun leveys 15 senttiä. Ja kannattaa katsoa niistä laskelmista sitten, että miten ne menee. Ja ne on yhteensä 42 senttiä ja se on koko takahousun leveys. Ja tästä keskimerkistä, jota siis siirrettiin, niin mitataan puolet siitä, eli 21 senttiä tuonne sivulle päin ja saman verran sitten tänne takakoukkuun päin. Ja nyt mä voin sitten jo, aina ei ole väliä missä järjestyksessä ne linjat piirretään, mutta voin piirtää tänne tämän takakappaleen sisäsauman. Ja tästä takaisinpäin mitataan se 15 senttiä se
takahaarakoukkoon. Ja tuolta la, haaralinjalta sivusaumaa pitkin mitataan 2 senttiä, ja sitten mä asetan tämän kolmioni tähän, ei siis tuon puoliväliin, vaan tähän haarakoukun leveyteen, tänne 15 senttiin. Ja mä en periaatteessa siis tarvitse tätä viivaa näkyviin tähän, vaan se mitä mä haen on tämä uusi keskitakaviiva. Eli jotta me saadaan takamukselle tilaa, niin tässä joudutaan reilusti kallistamaan tota. Ja sitten meillä on täällä etukappaleella pituutta 33,5 senttiä, ja tähän mä mittaan saman. Mä en voi mitata sitä tosta suoraan, koska kun tämä on vinompi viiva, niin se on pikkusen alempana. Ja nyt sitten niin periaatteessa voisin täältä tämän haarakoukun muotoilla. Ja tässä toki kannattaa käyttää sitten viivottimia apuna, jotta saadaan siitä hyvän muotoinen. Ja myös sitten tämä sisäsauma, niin täällähän on selkeästi mutka nyt, niin nyt se saadaan mutka poistettua ja ylimääräistä lahkeen leveyttä poistettua sillä tavalla, että kaadetaan tätä saumaa sisäänpäin. Ja tämä kaartohan on enemmän kuin tuo, että nämä ei ole pareja. Sillä tavalla, vaikka siis nämä saumat ommellaan toisiinsa, niin tuo kaarevuuden määrän ei tarvitse olla sama. Ja nythän mulla oli siis takalantiossa oli 2 senttiä ylimääräistä, eli tämän pitäisi nyt olla 27 senttiä, niin kuin näkyy olevan. Käytännössähän tämä katsotaan sitten tässä suunnassa, eli tässä katkoviivasuuntaisessa, mutta siellä on edelleen 26 senttiä, eli siellä on 25 edessä, 25 takana ja 1 sentti sitten väljyyttä. Se ei ole kovin paljon, sillä tulee hyvin istuva housu, että jos me halutaan se väljemmäksi, niin sitten pitää lisätä väljyyttä. Ja sitten mä mittaan täältä polvelta puolivälin tuosta. Se käy kyllä aika hyvin silmämääräisestikin. Ja piirrän tänne sieltä polvelta tuon sivuleveyden mukaan tonne. Eli nyt toteutuu se minimisivunleveys. Ja tähän ei voi jättää kulmaa, vaan se pyöristetään. Se pyöristyy hyvin helposti. Ja nyt mulla on täällä etukappaleessa sivun pituus. Mä pikkusen kuljetan tätä viivotinta. Näyttäisi olevan 57 karvaa vaille. Niin merkkaan sen tänne. Ja taas huomaatte, että se ei ole tällä vyötärön apuviivalla, vaan se on tuossa vähän alempana. Sitten me piirretään ympyrän kaari. Sillä tavalla, että ympyrän keskipiste on täällä ja kärki on sitten tuolla merkissä. Ja tässähän käy mittanauha tai langan pätkä tai mitä tahansa. Tuolta mittaa. Mä en piirrä sitä loppujen lopuksi muulla tavalla kuin tohon noin pieni. Mutta että tässä on kyse siis ympyrän kaaresta, jonka keskipiste on täällä polvella. Ja nyt sitten, kun me piirrettiin etukappaletta, niin siinä ei tehty mitään vyötärön tarkistusta. Siellä ei ole 1/4 vyötäröä tai mitään sellaista. Me tiedetään, että tässä kaavassa on vyötärön ympärys 84 senttiä, ja me tiedetään nyt sitten taas mittaamalla, että tähän eteen tuli 23 senttiä. Niin mä voin asettaa tämän mittana, tämän kolmioni tähän ja piirrän tähän vyötärölle apuviivan. 23 senttiä on täällä.
Joten kun mä lähdin tuolta mittaamaan, niin mä voin mitata puolet vyötärön ympäryksestä. Sehän oli 42 senttiä, se puolikas. 84 jaettuna kahdella, niin sitten tulee 42. Vyötärön mitta loppuu tossa, eli nyt meidän pitäisi poistaa tuolta noin valtava määrä, noin 6 senttiä. Me ei koskaan poisteta noin valtavaa määrää. Mieluummin jätän tämän sivusauman jopa suoraksi, siis etukappaleella kaaran sitä, mutta takana jätän sen suoraksi. Ja nyt ne poistomahdollisuudet tässä on ykkösenä takasisäänotot, kakkosena sitten näiden sivusaumojen muotoilu, uudestaan muotoilu, että me voidaan tämä etukappalekin, niin täällä siirrettiin sentti, niin tarvittaessa siirretään 1,5 tai 2, että sitten tulee vähän kaarevampi. Ja ihan viime kädessä keskietuunkin voidaan kajota, ei kauhean mielellään. Mutta nyt kuitenkin, mulla on siis täällä tällä hetkellä 25 senttiä, tuossa puoliväli olisi noin, niin mä siihen puolivälistä tänne keskitakaa kohti teen 3 sentin sisäänoton. Ja siihen tulee keskimerkki ja tämmöinen pituus 2-13 senttiä, että se ei tule ihan tänne, koska sehän mitä tässä tehdään tilaa, niin on tämä iso pakaralihas. Jos me viedään se sen yli, niin sitten tulee liian pitkä sisäänotto. Niin nyt jos mulla oli tuolla 5,5 senttiä, niin tuohon mä sain käytettyä jo 3 senttiä. Mulla jää 2,5 senttiä jäljelle. Sitten tähän sivusaumaa. Mä nyt tällä kertaa sitten vähän kavennan sieltä noin sentin verran. Anteeksi, noin 0,5 senttiä, koska ja sitten jätän tänne keskelle tätä sivusaumaa ja sisäänottoa. Tuossa on noin 12 senttiä, niin siihen sisäänoton, jonka koko on noin 1,5 senttiä puolelleen. Ja pituus noin 7 senttiä. Sen kärki jää sitten, se on muutenkin järkevällä kohdalla, mutta sen kärki jää sitten mahdollisen takataskun alle. Ja tässä nyt jäi sitten mitaksi, ei 42, vaan 42,5. Se 0,5 senttiä jää ikään kuin syötöksiksi tuohon runkoon. Mutta nyt meillä on siis vyötärö kunnossa sisäänottoinen, takakoukku, sisäsauma täältä, lahkeen suu, ulkosauma, pyöristys tuossa polvella, muuten se saa olla suht suora. Nyt tietysti tähän tulee sitten vielä niin mahdollisesti kaarroke, tähän tulee ilman muuta taskuja ja tällaisia, mutta tämä on siis peruskaava, joka on siis tavallaan sen ihmisen vartalon mukainen ja sitten tehdään siihen niitä tarvittavia muutoksia. Lahjetta voidaan levittää ja kaventaa ja sitä voidaan muotoilla edestä lyhyemmäksi ja takaa pidemmäksi ja kaikkia tällaisia juttuja, mutta se peruskaava olisi ikään kuin sellainen, minkä voi vaikka sovittaa itselleen ja tallentaa ja siitä sitten aina kuositella niitä erimallisia housuja. Tai tehdas voi peruskaavansa sovittaa sovitusmallille ja lähteä sitten siitä kuosittelemaan erilaisia malleja. Kiitos.